ilmestynyt tänne Jääriehaan myös Dennis Gordon lisäksi toinen maalivahti, Viljami. Kerropa hieman, että minkälainen sun tilanne on tällä hetkellä noin niin kuin jääkiekkoilijana? No hyvä. Missä joukkueessa sä pelaat? Härmäksessä. Eli sä oot aika lailla konkari jo. Ootko sä saanut täällä vielä otettua ollenkaan koppeja? En. Mä uskon, että sä vois vähän vaihtaa Gordlankaan välillä paikkaa ja käydä vähän torjumassa. No ehkä. Niin. Miltä tuntuu olla näin lähellä tommosia mestispelaajia, Dennis Gordlankin tuossa tolppien välissä, niin tuntuuko, että joskus itsekin voisi olla siellä? No joo. Kuinka kiva tämmönen jääriehä sun mielestä on? No on se mun mielestä ainakin tosi hauska ja kaikkea. Mitä sä ajattelet tänään, että olisi kivaa vielä tehdä? No, katsotaan vielä, niin sitten näkee. Mitä tavoitteita sulla itsellä on jääkiekko? Eli maalivahti, niin minkälaisia tavoitteita sulla on? No NHL. NHL, okei. No miten tämmönen Dennis Gordlan pesti maistuisi pari vuoden päästä? No en mä tiedä. Niin. Onko Dennis Gordlan sun suosikkipelaaja vai onko sulla joku muu? No jos Härmäksestä, niin kyllä Dennis Gordlan silloin. Joo. No mitäs koko maailmalta? No Pekka Rinne. Okei. No ei muuta kuin torjumaan ja välillä pyydä Gordlaa välillä poistumaan tuonne vaihtoaitioon ja käy vähän torjumassa. Joo. Kyllä. Kiitos. Kiitos.